Hei Minna. No hei. Lämpimästi tervetuloa Leville. Kiitos, kiitos. On mahtavaa nähdä tämmöinen joukko huikeaa naisenergiaa tässä samassa paikassa. Kyllä joo, koko viikonloppu on ihan Kyllä. naisenergiaa täynnä. Täynnä. Siellä olet perustajajäsen tässä huikeassa naisyrittäjien Facebook-ryhmässä, mikä toimii äärettömän hienosti. Joo, kiitos kyllä. Minkälainen tausta sulla siihen on? Joo, se oli 2008, kun mä perustin sen. Joo. Ja silloin mä kävin tuolla Jyväskylän tiimiakatemiassa yrittäjäammattitutkintovalmennuksessa tai koulutuksessa ja silloiselle työnantajalle ja ideoitiin sitä, että tarjotaan mainostoimistopalveluja naisyrittäjille. Joo. Ja silloin mä jo sitä ajattelin, että Facebook oli tullut vuosi aikaisemmin, niin silloin 2007. Kyllä. Että siellä olisi sellainen ryhmä, missä niin saataisiin mainostaa omia tuotteita ja palveluja. Ja silloin perustin sen ryhmän ja siitä meni muutama kuukausi, niin 2009 helmikuussa mä laitoin sitten oman yrityksen. Ja tavallaan niin kuin omaan tarpeeseen se, että mä olin muuttanut Jyväskylästä tuonne Pirkanmaalle pienelle paikkakunnalle ja aloin yrittäjänä silloin sitten, niin silloin mä ajattelin, että joku kanava, että kun ne asiakkaat voi olla ympäri Suomen, ettei tarvitse olla paikallista. Eli siellä olet mainostoimistoyrittäjä? Niin? Joo, kyllä. Kyllä. No kuule, niin minkälainen on ollut polku tässä moderoinnissa ja kaikessa? Se on varmaan ollut moninainen, voisin kuvitella. No joo, kyllä se oli, että silloin alussa ensin tietysti kutsuin kaikki tutut naisyrittäjät sinne ja sitten kyllä aika nopeasti lähti kasvamaan se ryhmä sitten, että ensimmäiset 1000 jäsentä mä toivotin jokaisen henkilökohtaisesti tervetulleeksi, mutta sitten se rupesi käymään vähän työläksi, kun oli semmoista 150 päivässä tuli niitä uusia pyyntöjä. Se on huima määrä. Joo. Ja 7 vuotta mä yksin ylläpidin sitä ryhmää. Et kuitenkin sitten tavallaan, että se on nyt mun luoma ryhmä ja se on niinku mun, mutta sitten 7 vuoden päästä niin mä siihen olin seurannut, että ketä siellä niinku aktiivisesti osallistuu keskusteluun, että kysyin sitten, että Hanna Forsström, hän tuli siihen sitten kanssa mukaan moderoimaan ja sitten meitä on nyt 5 siinä ylläpitotiimissä. Ketkä on aktiivisesti siellä ollut mukana, niin olen niinku pyytänyt heitä siihen mukaan sitten. Niin. Mahtavaa, todella mahtavaa. Ja se, että naisyrittäjiä, tämähän on tähän meidän teemaan oikeinkin sopiva. Kyllä sinne miehiäkin aika useinkin pyrkii itse asiassa. Ihan varmaan. Ja en halua olla mikään tai haluan kannattaa totta kai tasa-arvoa, mutta se nyt on vaan, että tämä on kohdennettu meillä ryhmä. On kyllä kohdennettu ryhmä ja meillä on siitä ollaan käyty keskusteluja meidän ylläpitotiimissä ja näin, mutta ollaan niin kuin todettu, että kyllä se on niin kuin naisyrittäjille. Että yrittäjä ei tarvitse olla, mutta niin kuin yrittäjähenkinen. Sepä se. Kyllä. Se kyllä varmasti jokaisesta löytyy, joka sille tielle on vähänkään suuntaamassa meistä. Kyllä. Joo. Mitä terveisiä siis haluat sanoa ryhmäläisille, ja me laitan tämän videon jakoon kyllä täällä tapahtumassakin vielä sitten. No kiitos kaikille jäsenille ja toivottavasti olette kaikki saaneet sieltä jotakin hyötyä omaan bisnekseen, ja asiakkaita ja yhteistyökumppaneita, ja sitten aina jos on jotakin kysyttävää, niin sieltä saa kyllä moninaisia tietysti vastauksia, kun on iso ryhmä, mutta että toivon, että ei ole turhaa tullut perustettua, että siitä olisi niinku hyötyä. Ei todellakaan. Henkilökohtaisesti voin sanoa, että on ollut hyötyä ja voin kertoa teille kuulijat, että Minna vastasi kyllä todella nopeasti, kun otin yhteyttä just tähänkin liittyen, että voinko täältä tapahtumasta jakaa sitten asioita sinne naisyrittäjät ryhmään. Joo, ja kyllä se kuitenkin se naisyrittäjyys on mullakin sillä, että no nythän mä oon sitä 15 vuotta moderoinut lähes päivittäin. Ajatella pitkä aika. Joo, että kyllä mä kuitenkin nyt kun mulla on siinä tiimi, niin mä oon sit sanonut heille, että mä oon vähän niinku se taustapiru siellä, että mä en lue niitä postauksia näin. Tietysti sitten, että jos niitä ilmiä annetaan, niin sitten käydään niinku läpi niitä yhdessä. Mutta Kyllä. Mutta on se ihmeellinen työkalu tuo somen maailma. Meillä ei niin, tänä kyllä. päivänä. Hyvin vahva. Sitä ei tiedä, mitä se on 5 vuoden päästä, että voi taas muuttua ihan Kyllä. yllättäen. En olisi silloin, kun itse kävin peruskoulussa, niin voinut ajatella, että olisi tämmöinen vaikka sisällöntuottaja-niminen ammatin nimikin. Niin, kyllä ei.
Mutta kiitos ja nautimme tästä viikonlopusta. Täällä on paljon hyvää ohjelmaa. Nyt seuraavaksi meillä on tässä liittokokous ja illalla vähän teatteria ja burleskia ja huomenna on vaikka minkälaisia hyviä puheenvuoroja täällä tiedossa ja sitten illalla juhlitaan. Ja vaikka naisyrittäjät-ryhmä, sehän on ihan niin kuin vapaamuotoinen ryhmä naisyrittäjiä, mutta mä itse kuulun tuohon Hämeenlinnan seudun yrittäjänaisiin ja me tultiin jo eilen tänne yöjunalla ja meitä on täällä 9 Hämeenlinnan yrittäjänaista. Ihana. Ja maanantaina sitten kotiin lähdetään. Niin. Aivan oikein, ne saatte olla sitten koko viikolla. Kyllä. Pidennetyn viikonlopun, niin se on Levin ruskalomaa samalla. Kyllä joo. Kiitos paljon, Minna. Kiitos.